tuossa noin 5 vuotta sitten niin rakennusvirasto esiintyi aika paljon mediassa ja monesti aika negatiivisessa sävyssä. Osaksi ihan syystäkin, mutta aika paljon mun mielestä joko väärinkäsityksiin tai kovin niin kuin yksipuolisen näkökulman vuoksi ikävällä tavalla. Ja mä kyllästyin siihen, että aina pitää Hesarin mielipidesivuille sitten vastinetta kirjoittajana, joko julkaisee sen tai ei julkaise, ja ainakin siinä menee viikko ja kaikki on jo unohtanutkin sen alkuperäisen kohun, ja päätin sitten, että me tarvitaan joku oma viestintäkanava suoraan, millä me voidaan kaupunkilaisille kertoa myös niin kuin se meidän puoli näistä kohuista, mihin sitten olimme joutuneet, ja itse olen. Ei mulla ollut mitään omia sometilejä tuohon aikaan, eikä ole juuri vieläkään. Mutta Twitteristä tiesin enemmän kuin muista, koska tiesin siitä sen, että siellä on niinku lyhyitä viestejä. Ja mä oon itse aina ollut semmoisen niinku ytimekkään lyhyen, jotenkin kirjoittamisen, ehkä vähän laiska sitten, niin kirjoittamaan niin viestinnän kannalta. Ja sen vuoksi päätin sitten kokeilla Twitteriä, ja se lähti tämmöisenä kokeiluna. Hienosti voisi nyt jälkeenpäin sanoa, että suunnitelmallisena brändin rakentamisena, mutta enemmän se oli tämmöinen kokeilu, joka kyllä niin kuin onnistui, voi näin jälkikäteen sanoa. Ja meillä oli ihan virastopäällikön niin kuin lupakin alkujaan, että kokeillaan tämmöistä uutta välinettä nimeltä Twitter. Ja sitten kun se palaute oli niin hyvää, niin siinä vaiheessa ei kai se virastopäällikkö voinut muuta sanoakaan kuin, että jatkakaa samaan malliin. Sanoisin, että 98% ylistävää palautetta, todella hyvää palautetta siis. Sehän niin kuin antoi voimia tehdä sitä, että kivahan se oli. Hirveän paljon se palaute, mitä virasto oli siihen mennessä saanut, niin erilaisista toimistaan, niin on lähinnä negatiivista, että ei ne kaupunkilaiset. Sitten niistä myönteisistä jutuista, vaikka niitä toki on aina myös tehty, niin ehkä se kynnys sitten siitä lähteä kertomaan virastolle on ollut niin korkea. Nythän se tuossa sitten helpottu, se on niin helppo vastata. Niin valtaosin siis tosi hienoa, tosi makeeta. Voi ihan reilusti sanoa, että ylistävää palautetta. No etenkin on niinku semmonen, on lämmittänyt mieltä, kun on tullut palautetta, että hei vitsi, että mä seuraan virastoa. Että joku nuori esimerkiksi on kertonut, että itsekin vähän niin kuin ihmetellyt sitä. Ja tällä mä niin kuin näen sen, että me ollaan tavoitettu ihan uusiakin kohderyhmiä, jotka ei varmasti ole nämä tyypit käyneet meidän nettisivuilla katsomassa, että mitäköhän hienoa se virasto nyt uutta tiedottaa. Ja sitten ollaan saatu Kuntaliitolta kuntamarkkinoinnin hopea, taisi tulla sieltä tällä Twitterillä, ja sitten vielä kielitoimisto tämmöisenä virkakielen ikään kuin uudistajana. Mutta ehkä se pääonnistuminen on nimenomaan se, että se kun me lähdettiin sitä viraston niin kuin mainetta, ei nyt varsinaisesti muuttamaan, mutta näyttää se toinen puoli siitä, että koska se alkuperäinen maine oli sellainen, että me ollaan ilkeitä byrokraatteja, jotka lähinnä niin kuin kiusallaan yrittää vaikeuttaa kaupunkilaisten elämää erilaisilla säännöillä ja teoilla tuolla kadulla, niin me haluttiin niin kuin nimenomaan siihen, mä halusin puuttua tuolla Twitterillä, että näyttää, että näin se ei ole. Että kyllä niillä meidän jutuilla tuolla kaduilla puistoissa on joku niin kuin tarkoitus aina ja joku syy siellä takana. Vaikka jonkun näkökulmasta se saattaa elämää vähän vaikeuttaa, niin jonkun muun elämää se sitten kyllä helpottaa. No meillä on ollut jo ennen sitä Twitteriä, niin oli Facebook-sivu, joka tosin keskittyi vain puistoihin. Että se ei ole, toi Twitter on niin kuin koko meidän toimiala, ja meillähän on tämmöinen sekatavaratalo, että melkein kaikki asiat tavalla tai toisella, joka tuolla ulkona ihmisiä tulee vastaan, niin melkein aina kuuluu meille. Sitten meillä oli semmoinen Instagram-kokeilu, meillä oli semmoinen Gunu-niminen pöllöhahmo, joka on rakennusvirastossa yhä toki töissä, mutta kokeili sitten Instagramia, mutta
se ei samalla lailla lähtenyt lentoon ja menestynyt kuin toi Twitter. Mä itse opettelin sen Instagramin, että se oli mulle täysin uusi kanssa, että se oli yksi, miksi mä halusin kanssa kokeilla sitä, että sit sitä niinku koki, että meidän pitää niinku pysyä edellä, eli pitää kokeilla jotain muuta, ja sit kokeiltiin sitä Instagramia, mutta se on hyvä osoitus siitä, että ei kaikki niinku, kaikki onnistuu, ja tässä nimenomaan kannattaa vaan rohkeasti kokeilla, ja sit pitää rohkeasti myös niinku osata uskaltaa sitten sulkea niitä. Moni on kysynyt, että paljonko mä käytän, tai silloin kun yksin sitä hoidin, niin paljonko käytin siihen aikaa, niin mä oon aina vastannut, että jonain päivänä vartin ja jonain päivänä 4 tuntia. Ja se 4 tuntia oli, niitä päiviä oli onneksi vaan muutama vuodessa. Silloin oli joku tämmönen vaikkapa terassi, olutterasseihin liittyvä kohu tai muu, joka kyllä kirvoitti sitä keskustelua siellä netissä. Mutta ei siihen yhden twiitin kirjoittamiseen, niin kuin apulaiskaupunginjohtaja Pekka Sauri on sanonut, että sen voi tehdä vaikka ratikassa, että siihen ei mene kuin 20 sekuntia, ei mullakaan siihen mene sen enempää. Että, niin siihen vastauksen etsimiseen, siihen se aika on mennyt, ei itse siihen somessa olemiseen. Ja mun mielestä kaikkein oleellisin juttu on se, että on joku selkeä tavoite sille työlle, että se ei riitä tavoitteeksi, että kun muissa naapurikunnassakin ollaan Fasessa tai Twitterissä tai Instassa, vaan pitää olla niin kuin joku oma tavoite, että miksi lähdetään sinne someen, koska sen jälkeen se on paljon helpompaa se työ siellä, et voi aina niin kuin miettiä, että kun tekee siellä jotain, että no edistääkö tämä sitä mun tavoitetta vai ei. Ja sillä perusteella voi päättää, että no mitä siellä sitten tekee ja mitä ei tee. Se on aivan keskeistä, että on selkeä siihen, että mitä sillä tavoittelee. Onko se asiakaspalvelukanava vai mikä se on. Ja sitten vaan rohkeasti kokeilemaan, että ei sitä tarvii, en mäkään silloin niin kuin oikeasti osannut sitä Twitteriä, kun sen tilin perustin ja lähdin niin kuin kokeilemaan ja siellä niin kuin annetaan myös anteeksi niitä mokia. Rohkeasti vaan kokeilemaan ja se siinä on hienoa, että se palaute on tosiaan reaaliaikaista, että näkee, että toimiiko tämä juttu vai ei. Puol A4:sta on meidän Twitterin ikään kuin ohjeet, että näin siellä toimitaan. Halusin pitää sen mahdollisimman niin kuin tiiviinä. Ja olen kuullut jostain firmasta, jolla oli vielä parempi ohje. Että niiden some-ohjeet oli yksi lause ja se oli, että käyttäydy fiksusti. Yksi, mitä me tuossa Twitterissä ollaan tehty, niin mikä on tullut ihan automaattisesti, että sitä on niin kuin havainnoinut ympäröivää maailmaa. Että Twitter on niin kuin välineenä sellainen, että siinä pitää olla, tai siinä kannattaa olla ajan hermolla. Ja luetaan aamulla tätä aamupuuroa syödessä, kuuntelen radioa tai luen päivän lehden. Hirveän monesti niitä ideoita tulee ihan siitä, että mitään semmoista, kun jotkut tekee jotain tosi hienoa sosiaalisen median vuosikelloa ja kaiken maailman suunnitelmaa, että ne tietää jo, että mitä ne twiittaa lokakuussa. Tai tietävät kuukausia ennen, mitä aikovat kirjoittaa siellä, niin me ei ole koskaan tehty näin, vaan me ollaan tehty niin, että me vaan pidetään silmät auki työmatkalla, luetaan päivän lehti. Se on niin kuin oikeastaan siinä. Ja silloin monesti löytyy semmoista, mihin automaattisesti keksii jonkun idean. Että me ei myöskään niin kuin olla lähtenyt niin kuin oikein miettimään niitä ideoita, että ne joko tulee tai ei tule. Ja tähän asti niitä on niin kuin aina vaan tullut.